Huomenta. Tänään on mun päivä. Kello on vähän yli 8:30. Istu aamupala pöydässä ja torstai-aamu eilen oli Jukureita vastaan kotipeli ja saatiin 7-ottelun tappioputki poikkeet. Ja kiva oli voittaa pitkästä aikaa, että siitä oli se kuukausi kulunutkin. Saatiin hyvä startti uudelle vuodelle, niin siitä on hyvä lähteä kohti ensi tai loppuviikon pelejä. Loppukautta. Niin, seuraavaksi kohti jäähallia ja aamutreenejä. Mennään varmaan vähän käymään jäällä. Heiluttelee eiliset rasitukset pois ja valmistaudutaan viikonloppupeleen. Tänne asti haisee työntekijä. Katsotaan, ketä täällä on. Pari soturi, onko siinä pyöräryhmän kapteeni? Joko Paavo Pesusiani loppu? Aloitetaan päivä kostamalla Tammiselle sen oma nauhojen varastamis. Kelle laitetaan housut? Housut tonne vähän ilkeästi. Ennen kuin mennään jäälle, ne joutuu ruuvaamaan. Sitten ottaa yleensä. Joutuu ottaa vielä vähän toista ruuviakin tuolta haukki, niin saa. Sitten ottaa katsotaan toinen. Niin, olisi pitänyt varmaan ottaa, mutta otan tällä. Eiskö nyt? Nythän se on myös. Ja noin, nyt on kiinni. Nyt kun yrittää ottaa housuja, niin ei oikein taakkaan lähteä naulakosta. Joutuu käyttää ruuvimäessä. Tami! Onnea Tamille. Jaha, täällä Junior Masterset. Mikko Virmanen, voitko kertoa yleisölle, mitä teet? Tänään ohjelmassa bataatti ranskalaiset ja maalivahtimme Juha Järvenpään itse saalistamaa peuran ulkofilettä. Bueno. Veikkaan, että aika hyvä setti, salaatti kun tulee kylkeä. Ja vai salaatti? Salaatti tulee kans. Okei. Sen takia savilaatti ei voinut tulla syömään. Niin kun salaattia voi paistaa upparaas vasta. Niin. Pari taistelijaa tulee sitten valmiiseen pöytään, niin on sen ansainnut, miten valmistaa. Okei. Okay. Onko niinku tunnettu enemmänkin tän tyylisestä käytöksestä? No on kyllä tunnettu. Joo. Tunnettu, mutta ei lähdetä puhua nimillä, mutta onko numeroista tietoa? No. Numerot 45 ja 94, mutta ei nimistä tietoa. Oho. Aika yllättävät kaverit. Ja Pataati Ranui. Näkee ihan selkeästi jo tästä asettelusta, että ei ole kokenut näitä tekemisissä. En kertaakaan tehnyt. Katsotaan miten tää lähtee tulemaan. Se voi kohtaa vaan laittaa kameran nyt kiinni. Ei kyllä. Ensimmäinen siipale täytyy ainakin kuvaa. Ja ihan täydellistä slaissi. Mitä Mikko tekee nyt? Ei siinä mitään. Sellainen minuutti meni suurin piirtein, ehkä puolitoista, kun sain meidän pilkottua ja asetellaan tää 1,5 kiloa pataatteja. Oho. Ihan ei ehkä mahu kaikki tähän, mutta aika fyysinen setti. Fyysinen setti, nyt joutuu jopa ottaa ehkä muutama 100 grammaa poieskin, mutta joo, ei me ruveta ahnehtia missään nimessä. Ei. Mutta ei enää lopu kesken, se on varma. Ei lopu, ois tästä sittenkin Savilahdella ehkä riittänyt, mutta kun se ei näitä. Se ei tätä vegeä saisi sieltä syömään. Se ei näitä vihanneksia syömä. Niin. Eiköhän näistä ihan hyvä tuu. Tulee. Katsotaan nää seuraavaksi uuniin ja sit lihaa ja salaatin kimppuun. Se on just näin. Juha jostain syystä on tonne mun hoitaa lihapuolta ollenkaan. Ei kyllä sä saat hoitaa, ei siitä kyse. Ehdottomasti jos vaan tuntuu, että silti ei muuta kuin kiinni. Tää oli ihan vapaa valintainen homma. Mitäs nyt tapahtuu oikein? Tää on vähän kalavuotosta pois.
Mä en oo ihan mikään ammatti lihanleikkaaja, mutta eiköhän tää jotenkin saada onnistua. Ei zoomata kauhean lähelle. Ei zoomata kauhean lähelle. Kukaan huomaa mulle. Tätä jäädä kohtaan salaattipuoli, kun alkaa toi lihan valmistus. No niin Mikko, mikäs työvaihe nyt on menossa? Ei, nyt nää kerkes olemaan sen jonkun aikaa uunista vähän käännellä. Käännellä, ettei tuu ihan toispuoleisiin. Eli oikeaoppisesti mennä? No, ehkä. En osaa sanoa. Kuvaa vähän sun leikkaamia lihoa äsken. Kyllä ne tos pärjäilee. Katsotaan kohta, kun pääsee pannulla. Pataatit alkaa pikkuhiljaa olemaan kypsiä, ne voi ottaa kohta pois, mutta mitä täällä tapahtuu? Poika ottaa vähän aurinko. Saa vähän pinta. Käytetään pannulla ja laitetaan uuniin. Aika kiva värinen tulee. Olko. Mikko, mitä nyt tapahtuu? Tähän teet dippi tonne vähän ranskan kermaa ja lime puristetaan sukaan. On se vahva. Otetaan vielä toinen käsikin, niin saadaan. Joo. Ei yksi lime pysty yhtään pistämään sitä. Ei. Luomun lihaa. Jaha, vita. Kivasti punerta. Kyllä. Nyt käydään katsomassa, ollaan saatu pari soturia paikan päälle. Aivan valmiina ruokailemaan. Joo, ollaan isosti. Peura. Siinä aika herkullisen näköinen annos. Nyt ei muuta kuin maistelemaan ruoan kimppuun. Aloitetaan kyllä tuolta päästä tossa ja kuoli. Aloitetaan siitä päästä. Veeti itse leipo kakun meille. Jälkiruoksi saatiin peura syötyä. Mitä tähän meidän kakkuun tuli? Tää on käpykakku. Miten se valmistitte? Siinä oli vähän sokeria ja suklaata ja jauhoja. Vähän jauhoja ja munaa. Ja. Onko hyvän näköinen? Marjanin karkkeja sulla otettiin. Ne on. Murskat. Hyvä mäkäräinen. Kaisa on kyllä. Me touch jockey on kyllä vaaraan, jos sulla ampuu nolla tuo helvetin kova ladun. Kaisa on meidän olympia toivo. Mitä on toivo? Nyt alkaa kello olemaan sen verran paljon, että seuraavaksi on oikeastaan vuorossa iltapala. Ja iltapalaa voi syödessä voi katella vähän paljon liikaa, totta ihan West Ham-peli tulee näköjään sopivasti tähän torstai-iltaan. Sen jälkeen voi oikeasti käydä keskittyä huomiseen Ilves-peliin ja sen jälkeen lauantain pelataan vielä viikon kolmas peli kotona pelikanssiin vastaan. Että ei muuta kuin törmäillään hallilla. Että hyvää yötä. KK vastaan Tappara. Lauantaina Lumon areenalla.